Olipa kerran iloinen karhuperhe, joka asui isossa metsässä. Nälän yllättäessä karhut tilasivat lounaksi kebabia. Isä karhu, pikku karhu, kebab saapui nyt. Mutta äiti karhu, kebabhan on aivan liian kuumaa vielä. Käydäänkö vaikka kävelyllä sillä aikaa, kun kebab jäähtyy? Hyvä idea. Sillä välin pikkuprinsessa harhaili nälkäisenä metsässä ja näki karhuperheen talon. Tittirittiri, toivottavasti äiti ei suutu, etten käynytkään kaupassa, vaan lähdin tutkimus matkailemaan. Oho, tuollahan on talo. Saisinkohan lainata heidän konettaan, että pääsin Facebookiin? Huhu, onko ketään kotona? Oi, mikä ihana kebabin tuoksu. Tuskin nämä ihmiset pahastavat, jos maistan vähän. Onpa kuumaa. Tämä on ihan liian kylmää. Tämä kebab on juuri sopivaa. Onpa hyvää. Kappas, 3 puhelinta. Voisin lainata yhtä ja soittaa äidille, jos hän hakisi minut. Eihän tässä puhelimessa ole näppäimiä. En kyllä osaa käyttää tätä. Hitsi, tässä puhelimessa on suojakoodi. Täytyy koittaa vielä tuota yhtä. Voi ei! Puhelin tippui! Toivottavasti se ei hajonnut. Jos käyn vain äkkiä Facebookissa ja lähden kotiin. No mitä ihmettä? Eihän tässä koneessa ole edes nettiä. Koitan toista konetta. Tämä kone on ihan liian hidas. Toivottavasti tuo 3 kone toimii. Nyt kyllä maistuu kebab tällaisen kävelyreissun jälkeen. Joku on syönyt minun kebabini! Meidänkin kebabeistamme on syöty. Minun puhelimeni on rikki! Meidänkin puhelimiamme on käytetty. Joku on ollut tietokoneellani. Joku on ollut minunkin tietokoneellani. Joku on tietokoneellani! Prinsessa säikähti ja juoksi pitkän matkan aina kotiin asti ja päätti, ettei enää ikinä koske toisen omaisuuteen ilman lupaa.